Hei! Minä olen Tauno. Ja minä Uuna. Tänään meillä on tällainen pikashow, pikapalaveri. Koska muuten emme voi pitkän aikaa tehdä. Kyllä. Meillä on tänään pieni naurukukka. Kyllä. Kertoisitko mikä on naurukukka? Siinä nauretaan paljosti. Kyllä. Ja kohta tuolta tulevat Clank ja Bubble. He ovat meidän ystäviämme. Hei Clank, hei! Hei Bubble! Hei. Miten? Tuolta tulee Albrus Dumbledore. Hän on meidän bestiksi. Ja tuolta tulee Draco Malfoy. Minä Terve! Minä vihaan. Niin minäkin. Hän on ihan kamala apinanpinta. Miksi sinä tuolla lailla? En tiedä. Tuhmaa käytössä olet. Täällä Tonttulassa ei ole vielä satanut lunta. Ei niin, onko siellä? Voisitteko te kertoa kommenteissa, että onko siellä jo satanut lunta? Niin, me haluaisimme niin tietää, niin tulisimme lomalle. Kyllä. Sitten me myöskin voisimme tehdä pienen gallupkyselyn. Kyllä. Kuinka moni toivoo, että lunta olisi jo tullut paikkakunnallisiin, jos sitä ei ole vielä tullut? Niin. Mutta nyt voisimme vähän lopetella. Jos teillä on tullut lunta, kirjoita vasta kommenttisi A. Jos ei ole tullut lunta, niin kirjoita B. Hei hei. Hei. Hei hei hei.